niitä tämmöinen arkkitehtuurinen kiinnostus kyllä heijastuu vähän niin kuin joka elämän alueella, että on siinä missä organisaation rakennuspalikat kiinnostaa, niin kiinnostaa rakennusarkkitehtuuri ja kiinnostaa leikopalikat, että mielellään niin soveltaa sitä osaamista ja ajatuksia niin monella eri tasolla. Aina tosiaan on viehättänyt toi Apollo-ohjelma ja ihmiset kuussa käynti, niin sinällään niin aiheeseen tullut paljon paneuduttua ja hyvin yksityiskohtaisesti toteutettu malli Saturn V kantaraketista ja sen osista, että niissä on sisuskalut säiliöineen paikallaan niissä. Sinällään kysymys on tällaista niin kuin systeemisestä kompleksisuuden hallinnasta ja kehittämisestä, miten monimutkaisiin kehittämisasioihin luodaan kokonaiskuvaa ja punainen lanka siihen kehitystyöhön. Oikeastaan ne kaikkein viehättävimmät keissit, mitä itsekin on tehnyt, yleensä on aika sellaisia niin kuin kokonaisvaltaisia. Puhutaan asiakkaan niin kuin koko strategian muutoksesta ja siihen liittyvästä transformaatiosta. Ja yleensä se niin kuin lähtökohta on se, että asiakas ei ihan itsekään ymmärrä, että miten se heidän nykytilan arkkitehtuuri, siihen liittyvät kyvykkyydet niin kuin vastaa sen tavoitellun tilanteen kanssa ja minkälaista muutosta tarvitaan. Samanlaista rakennuspalikoiden kanssa pelaamistahan se on, että siinä missä sitä organisaatioarkkitehtuuria, sen rakenneosia, prosesseja, erilaisia palveluita, tietoja suunnitellaan ja kehitetään kokonaisuutena, niin Lego-maailmassa ne samat lainalaisuudet pätee. Niistä sitten syntyy jotain enemmän kuin osiensa summaa.